Mä oon Jyrki, kilpailuinsinööri ja kotikokki. Tää on minun ja meidän kyläkauppiaan joulukalenteri. Tervepä taas. Ekat joulukinkut on maisteltu ja aika siirtyy uusiin haasteisiin. Katsotaan mitä meille on pussiin pujahtanut. No niin. Wöner, jouluvarras. Okei. Nyt pitää hetki perehtyä aiheeseen. No niin, nyt on vähän läksyjä tehty. No. Maku on vähän erikoinen tälle lihansyöjälle. Katsotaan mitä siitä saisi tehtyä. Vähän joutuu miettimään, mutta eiköhän tästä jotain synny. Katsotaan miten käy. Nähdään kohta. Mehän tehdään tästä sitten tämmönen vegaaninen tomaattipasta. Eli käydään kaupasta hakemassa hyvää oliiviöljyä, kilo spagettia, vegaanista valkkaria ja sitten vielä yrttejä oman maun mukaan. Jees, se tuo wöneri on tehty vehnäproteiinista ja tomaatista. Ja koska siinä on tosi vähän hiilihydraattia, niin se vaatii aika kovat lämpötilat, että se saadaan kypsymään tämän reseptin edellyttämällä tavalla. Sen takia me kypsennetään nyt se tässä mun EP-leinosessa. Ja mä laitan ne tämmöiselle keramipellille. Mä oon leikannut sen tällaisiksi pihveiksi. Ja sitten sitten me säädetään täältä paistolämpötilaa. Laitetaan 1390 astetta. Se ajaa ensin lämmön 400, siitä 900, hiljalleen 1390 astetta. Pitää siinä pari tuntia. Se pitäisi huomenna olla suht koht kypsää. Että jätetään se yöksi tähän kypsyyn. Palataan silloin. Joo, meidän paisto-ohjelma on tullut loppuun. Vilkas taas. Onneksi meillä on uuni ehtinyt jäähtyä tässä välissä. Tässä on meidän kypsyneet wönerit. Ne on nyt tällaiset jauhemaiset ja nyt siirrytään sitten tässä reseptissä seuraavaan vaiheeseen. No niin, kakkosvaiheessa me sitten levitellään tämä wönerijauhe tänne meidän kasvihuoneeseen. Tämä jauhe sisältää fosfaatteja ja sitten se neutraloi tämän pikkasen turvepitoisen mullan happamuutta ja se auttaa sitten tomaatteja kasvamaan. Tästä tulee sitten tomaatteja ensi elosyyskuussa. Palataan sitten asiaan. Elosyyskuun vaihteessa aloitetaan homma siitä, että pistetään vesi kiehumaan pastakattilaan. Toiselle levylle pistetään paistinpannu, siihen tippaa oliiviöljyä ja sitten halkaistaan siihen 300 grammaa tomaatteja paistumaan. Tomaateille laitetaan kansi päälle, jotta ne höyryttyy siellä nopeammin. Levy saa tässä vaiheessa olla semmoisella miedolla keskilämmöllä, ettei ne palaa. Odotellessa raastelin tuohon viereen vähän valkosipulia ja sitten valmistelin semmoisen yrttiseoksen. Eli tällä kertaa suolan sijasta käytin kasvisliemikuutioon, murensin sen tuohon astiaan ja pistin päälle sekalaisia yrttejä. Tässä tapauksessa tuli oreganoa, basilikaa, timjamia ja rosmariinia. Kun tomaatit on paistuneet kanneen alla 10 minuuttia, niistä lähtee kuori irti tälleen nostamalla. Jos kuori ei lähde kaikista tomaateista irti kyselemättä, niin ne voi kääntää vielä hetkeksi toisinpäin paistuu. Sitten ne irtoaa varmasti.
Ja jälkeen laitetaan vielä tilkka lisää öljyä paastinpannuun ja sitten 3 desilitraa kaupan valkoviiniä. Tässä vaiheessa kipataan sekaan myöskin meidän maustesekoitus. Tomaatit myöskin murskataan tässä vaiheessa paistinlaastalla. Tässä kohtaa on hyvä laittaa pastat kiehumaan ja kääntää tästä kastikkeesta levy aika kovalle. Tämä redusoituu kasaan vielä 5 minuuttia. Kun pastat on 2 minuuttia vajaa kypsiä, heitetään ne tuolta keitin vedestä tuohon kastikkeen sekaan ja sekoitetaan voimakkaasti samaan tapaan kuin meidän sipulipastassa. Ihan lopussa kipasin sekaan pikkasen tuoretta valkosipulia. Valmis pasta kannattaa kiskasta lautaselle kierteelle niin kuin Jon Favreau. Oman annoksen päälle ripottelin vielä muutaman tipan oliiviöljyä ja rouhautin myllystä pikkasen chiliä. Ja että mitä mä yritin tällä nyt sanoa? No sellaista, että tuo Werner on tehty vehnästä ja tomaatista ja mausteesta. Mun mielestä jos tehdään ruokaa vehnästä ja tomaatista ja mausteesta, niin valitsen esimerkiksi tämän tämmöisen pastan 1000 kertaa mieluummin kuin tuommoisen Wernerin. Sanokaa te vegaanit mulle, kumman te ottaisitte mieluummin. Mä en ylipäätään ole tuollaisen voimakkaasti prosessoidun ruoan kannattaja. Mielellään tekisin tämmöiset kasvisruuatkin mahdollisimman yksinkertaisena ja antaisin niiden raaka-aineiden loistaa, just niin kuin esimerkiksi tässäkin kyseisessä pastassa. Mitä tuohon itse Werneriin tulee, niin sehän oli kyllä sitten sellaisena paahettuna lastuna varmaan kebabissa toi ihan toimiva setti. Käyttäkää sitä siihen, mutta älkää sitä ainakaan mulle tyrkyttäkö joulupöytään minkään kinkkukorvikkeena. Tämmönen kannanotto tuli nyt sitten tänään. Toivottavasti kukaan ei vetänyt kauheasti herneitä venttiiliin. Katsotaan, josko huomenna olisi vähän perinteisemmät raaka-aineet. Meikäläinenkin pysyisi vähän paremmin mukavuusalueella. Siihen asti kuitenkin moikka!